vaikuta omiin asioihisi äänestä kuntavaaleissa Kuntavaaleissa äänestämällä vaikutat omaan elämääsi liittyviin asioihin. Kunnat huolehtivat muun muassa siitä, että jokainen saa kotiinsa juomakelpoista vettä. Työttömänä olevat saavat koulutusta, työtä tai kuntoutusta. Jätehuolto toimii. Lapset saavat varhaiskasvatusta ja käyvät peruskoulun. Kunta mahdollistaa myös monet kulttuuri- ja sivistyspalvelut, kuten kirjastot, teatterit ja orkesterit. Kunta kotouttaa maahanmuuttajia ja huoltaa ulkoilumaastoja ja katuja. Kunta tukee myös paikallisia yrityksiä niin, että alue säilyy elinvoimaisena. Kunta vaaleissa päätet, kuka pääsee päättämään näistä asioista. Joensuussa Sinä joensuulaisena olet oikeutettu valitsemaan itse edustajasi päättämään joensuuta ja lähiympäristöäsi koskevista asioista. Valtuusto on kunnan ylintä päätösvaltaa, käyttävä toimielin. Toimivaltansa valtuusto saa kuntalaisilta, eli sinulta. Valtuusto valitaan kuntavaaleissa neljäksi vuodeksi kerrallaan. äänioikeutetuille lähetetään maaliskuun aikana kotiin ilmoitus äänioikeudesta. Kuntavaalien ennakkoäänestys alkaa 29. maaliskuuta ja päättyy 4. huhtikuuta. Ennakkoäänestyspaikkoina toimivat Joensuussa muun muassa Kaupungintalo, Kauppakeskus Prisma, Pilkon City Market, Kaupungin palvelupisteet sekä muutamat kirjastot. Ennakkoon voi äänestää missä tahansa äänestyspaikoista. Varsinaisena vaalipäivänä, sunnuntaina 9. huhtikuuta, on äänestettävä paikassa, joka on kerrottu ilmoituskortissa. Jos et pääse liikkumaan ja tarvitset kotiäänestystä, siitä täytyy ilmoittaa puhelimitse numeroon 050 552 43 63 tiistaihin 28.3. kello 16.00 mennessä. Joensuun ennakkoäänestyspaikat ja aukioloajat löytyvät osoitteesta www.joensuu.fi kautta ennakkoäänestyspaikat. Lisätietoja kuntavaaleista osoitteessa www.kuntavaalit.fi. thank mm -hmm. you